Tää on niinku... Siis it's a race! Tää on niinku... Me pitäis tehdä kilpailu robotteja. Hidas, tai siis niinku hitaampi hitain. Toi oli ihan sikanopea äsken. Mut sit kun me jouduttiin nostaa sitä kaukaa, silloin se pallo jäi. Pausi tästä tuloksesta. Joo, mä nostan sen siitä, et se ei törmää. Joo, sopii oikein. Okei, mut nyt me päästiin tohon noin, tänne näin. Laita kädet tohon. Sä voit sammuttaa se. Onko sä voit sammuttaa se? Se ei lauennut. Mitä se ampuu? Miina taisi mennä alas. No niin, menee yli. Että ei ollut ihan tyylisuudes. Oi. Se olikin hyvä. Hyvä. Näetkö Mika miten meni? Mika, näet sitä viimeisen heiton? Ei se ehtinyt tehdä sitä, mutta... Se on vähän miinoja tippunut, vähän osumia, mutta... Oi, se on tarkka. Mika, tiedätkö miten tää edellinen heitto meni? Se meni niin, että se osui tähän etureunaan, pongasi se ylöspäin ja sit se osui tuohon takareunaan siitä. Tarkkaa työtä. Tarkkaa työtä. Siis nyt toi lähtö vaan tossa. Mä laitoin sen väärälle puolelle. On joku reissi. Ei tässä on mikään reissi. Toi toinen vaan väistä tuota toista. Kun meidän nopeus Toinen menee vähän hitaammin. Siis meidän eteenpäin kulkeminen on kyseenalaistettavaa. Siis tää meidän robotti oikeesti luo semmosen, se näkee nää keltaiset pallot, se luo niinku semmosen karttaan. Se taas peilasta saas mukaan. Mitä sä näet sen jutun, kun Kilpikonna sanoo Jänikselle, että otetaan kisat kumpi on nopeammin kotona? Sitten Jänik sanoo, että joo. Se Kilpikonna menee sinne puolesta sisälle. Jänik sanoo, että pakko. Hyvä! Lopettaako? Party! Aika hieno.